itse insinöörinä ja yli 20 vuotta myyntityötä tehneenä on usein kuullut tällaisen kommentin, että kyllä hyvä tuote myy itse itseään. Ja sen varmaan jokainen, joka on myyntityötä tehnyt, tietää, että se ei pidä paikkaansa. Ehkä jossain vaiheessa sitten, kun se tuote on jo kaikkien käsillä ja kaikki sitä haluaa, joku Apple-puhelin ehkä pystyy myymään itseään ilman sitä tarvittavaa jalkatyötä. Mutta yleensä tuote, varsinkin tuote, joka on hiukan teknisempi tai sanotaanko tällainen ei niin kuin ihan päivittäinen myyntiartikkeli, niin se tarvii kyllä myyjää. Ja että se myyjä ymmärtää, mitä se asiakas oikeasti tarvitsee. Ja ehkä se tärkein steppi, ensimmäinen steppi on aina ymmärtää, että tarviiko asiakas oikeasti minun tuotetta. Sillä jos se asiakas ei sitä tarvi, niin sitähän on ihan turha sitten myydä. Ja tavallaan se on hyvä asia saada hyvin alkuvaiheessa tietää, tarvitseeko asiakas tuotetta vai ei. Säästyy molempien aika. Ja siinä vaiheessa sitten, kun on selvitetty, että tarviiko asiakas sitä tuotetta, niin on tietysti, että mitä se asiakas on, mitä hänen on mahdollista maksaa siitä tuotteesta. Ja ehkä jos löytyy tavallaan sitä skaalaa valikoimavaraa, niin voidaan katsoa, että löytyykö sieltä sellainen niin kuin budjettiin sopiva tuote. Mutta tässäkin tärkeintä on ymmärtää, että mitkä ne asiakkaan tarpeet on. Koska vain sitä kautta voi tietysti sitten ymmärtää, että millä tavalla tämä tuote, mitä me olemme myymässä, auttaa asiakasta. Koska voihan olla, että ehkä se hinta sinänsä on korkeampi kuin hän on ajatellut, mutta kun mietitään sitten, että mitä sitä saa, se hyöty, mitä sitä saa, ja miten se auttaa asiakasta tavoitteiden saavuttamiseen, niin se voikin olla, että se tuote on itse asiassa edullinen hänelle ja auttaa tavallaan asiakastakin pääsemään niihin omiin tuloksiin. Eli kommunikaatio on tosi tärkeää, että pääsee sellaisen niin kuin vuorovaikutussuhteeseen sen asiakkaan kanssa, että pääsee keskustelemaan, että mitä häntä oikeasti kiinnostaa, mikä häntä motivoi. Niin siihen pystyy vaikuttamaan omalla käyttäytymisellä, kun ymmärtää, että millä tavalla muut ihmiset näkee minut. Ja tietysti, että ymmärtää, että millainen se toinen ihminen on, koska me ihmisethän olemme kaikki erilaisia. Ja sen takia on tärkeää ymmärtää ne tavallaan peruspääpiirteet ihmisen käyttäytymisessä. Ja siitä opimme seuraavaksi lisää.